Vuosi on 2022, maaliskuun ensimmäinen päivä, V-login aika. Muutamia asioita tulevista tapahtumista. Saatiin pitkän tai kohtuullisen pitkän tauon jälkeen taas niin kuin kisakausi alkamaan, ja se on aika siistiä, että päästään taas laittamaan numerolappu rintaan ja tuomari laskee pisteet. Se on mukavaa, koska se on tämän pelin suola ainakin mun mielestä. Eli viime viikonloppuna pelattiin liigaa jokaisella sarjatasolla. Tästä eteenpäinkin niin pelattavaa löytyy. Eli siellä on kaikki tapahtumat löytyy meidän tapahtumakalenterista, verkkosivuilta ja kaikki avoinna olevat tapahtumat, eli joihin voi ilmoittautua, niin löytyy Clublockerin Events-osiosta. Ja siellä on 11 tapahtumaa tällä hetkellä auki ja jokaiselle ikäryhmälle ja lajille löytyy pelattavaa, eli junioreille, masters-pelaajille, 5-7 SM on tuossa ihan kohta edessä. Ja sitten myös valmentajakoulutusta on luvassa. Muutama sana tuosta valmentajakoulutuksesta. Tuonne toukokuun puoliväliin on ilmestynyt tämmöinen ohjaajakurssi, joka on päivän mittainen tapahtuma. Sitten sinne kesäkuun puolivälin jälkeen viikkoinen juhannusta vedetään pääkaupunkiseudulla läpi vielä tämmöinen VSF eli Maailmanliiton akkreditoima ykköstason koulutus. Me pystytään vetämään se kahdessa päivässä läpi, normaalisti 4 päivää, mutta tämä vaatii sen, että siellä on se ohjaajakurssi suoritettu alle plus sitten tämmöinen foundation-kurssi, joka on verkkopohjainen kurssi, joka vie muutaman tunnin tehdä. Ja jos teillä löytyy kiinnostusta lähteä tuonne level 1 kesäkuun puolivälin jälkeen, niin tulkaa ohjaajakurssille toukokuun puolivälissä. Tätä pystytään katsomaan vähän tilanteen mukaan, että jos on jotain muita merittejä, millä pystyy tämän ohjaajakurssin vetämään jollain tavalla läpi tai hyväksi lukemaan, niin ollaan valmiita neuvotteluille siellä sitten. Se siitä muutama asia sitten vielä vähän pidemmälle katsottuna, eli me ollaan haettu naisten joukkueen MM-kisoja vuodelle 2024. Päätöstä ei ole vielä tullut, jotenkin mä veikkaan, että siellä on muutama muukin maa hakemassa sitä kuin me, mutta jollain tavalla näen myös ihan mahdollisena, että se voisi meille tulla, että meillä ei ole MM-kisoja ollut tuolla tasolla vuoden 1991 jälkeen, miesten kisat oli silloin, ja naisten joukko MM:iä me ei olla järjestetty ikinä. Lisäksi me järjestetään ensi vuonna reilun vuoden päästä omat EM-kisat, joka tavallaan toimii semmoisena kenraaliharjoituksena sitten MM-kisoille, eli MM-kisoissa ne vaatimukset on pikkasen vielä korkeammat kuin EM-kisoissa, eli toivottavasti pystytään tekemään EM-kisoista tosi hienot, ja samalla meillä olisi jo tieto, että seuraavana vuonna järjestetään MM-kisat, mutta katsotaan, infotaan siitä sitten, mitä ikinä tapahtuukin, että saadaanko me kisat vai ei saada. Tämä kevät on ihan siistiä siinäkin mielessä, että 2019 vuoden jälkeen ei ole pelattu ei aikuisten eikä junioreiden EM-kisoja, ja näyttäisi nyt aika vahvasti siltä, että tänä keväänä ne pystytään pelaamaan, ja kaikki nuo kisat on jostain kumman syystä annettu Hollantiin Eindhovenille. Eli siellä on U19-kisat, U17, 15-kisat ja sitten vielä aikuisten ykkös- ja kakkosdivari siellä. Niin sinne ollaan menossa. Muuten niin mä en oikeastaan mitään muuta kuin rohkaisen teitä lähtemään pelaamaan ja etenkin kisaamaan. Kisoja on auki. Se on, niin kuin sanoin tuossa alussa, niin se on se siistein juttu, kun pääsee vähän testaamaan tasoa ja pääsee puremaan huulta, kun aina paras ei voitakaan. Tänäänkin hävisin Moisiolle harkkapelin ja ketuttaa, vaikken ja en näyttänyt, mutta ketuttaa. Artulle terveisiä. Ei muuta, kuukauden päästä näissä merkeissä uudestaan. Moikka!